TikTok. Vahvat on kyllä sävelet ja mikki. Siitäpä se sitten lähtee. Ja nyt kierrokset ylös, kuunnelkaa. Volvo FH16 18 litraseksi stroukattu. Tää on mahtavaa! Taisi olla vähän turhaa hätäinen tällä hetkellä. No malttaa tehdä se. Ja näin se lähtee. On ihan kuukaa veto, voi veljet. Oli sen verran tasaista menua, että jos oli hampa... Pekka Herlevi.